pienestä pitäen hanke lähti nyt. Alavuudella on ollut jo jonkin aikaa, monia vuosia, mutta nyt aletaan sitten palkattu mut tähän mukaan liikuntakoordinaattoriksi. Ja tosiaan lähdetään niinku mallintamaan sinne päiväkoteihin, miten sitä liikuntaa saataisiin lisättyä, miten sitä liikuntaa saataisiin lasten arkeen. Tosiaan kun hanketta on ollut aikaisemmin, niin tietotaito ja osaaminen on kyllä, mutta sitten että vähän lähdetään niin kuin motivoimaan ja tarkistelemaan, että onko ne ok ne käytännöt siellä, että mitä tehdään. Eli vähän sellaista muistuttelua ja niin kuin, että huomasitteko, että nyt lapset istui tässä hyvin kauan. Että helposti unohdetaan, kun omaa työtä tehdään pitkään, niin se että oliko se näin, että oliko 20 minuuttia, kun muka seiso istuivat paikallaan, että vähän että niinku huomioida sitä ulkopuolelta, että näin ja mitä mä vien sinne, niin vinkkejä pääsääntöisesti lapsille, mitä kaikkea liikuntaa voi järjestää, että aina ei tarvi olla niitä kaikkea huippuvälineitä, että voidaan harrastaa, vaan tosiaan voi olla ihan metsä vieressä tai ihan pieni piha, jossa on pari juttua, niin niistä pystyy kehitellä, kunhan on vaan sitten ideaa. Liikuntapalvelut Alavuudella järjestää ihan tällaisia matalan kynnyksen tapahtumia paljon ja koko perheille ja lapsille ja siihen nyt sitten vähän niin kuin tuolta varhaiskasvatuksen kanssa yhteistyötä sitten sitä, että saataisiin ne perheet sinne niihin tapahtumiin ja varhaiskasvatuksessa siinä mukana on tietyllä tavalla auttaa mitä pystyy, että kyllä nämä tapahtumat kuuluu siihen hyvin tähän hankkeeseen ja lähiliikuntapaikat Alavuudella tutuksi ja et kyllä sinne koteihin pyritään myös niin kuin pystymään vaikuttamaan motivoimalla ja tosiaan niillä, että mitä kaikkea löytyy.